videokuvaus? Joo, nyt lähti kuvaamaan. Joo. Mä annan sen kuvata. Näetkö sä nyt, että se näet kuvaa tuosta tietä, niin säätelet sen? Joo. Ei sinne ylös saakka, kun tuossa... Joo. Näkyy nuo valot tossa vielä ja sitten näkyy tie. Joo. Se on tärkeää, että se mun mielestä on aika hyvä nyt. Joo, eikä se nyt oo. Katsellaan niitä sitten. Mennään silleen varmasti, niin katsotaan. Joo, 5.4 oli toi pituus tossa, mitä katsoin sitä kilpailuohjausta. En tiedä, onko nuo komennushommat ihottanut, vai mikä vittu, mutta yhtäkkiä oli ihan täytyy katsoa se, niin mä neuvon miten sit saa sitten niin kun yrittää löystä. Niin, joo. Ei jumalauta, kun ei kypärremmekään vielä osaa, eikä mua hävettää oikein saatana. Sekin on aina niin hankala, kun katsoo, että kun ikkurakin on niin paskanen. Tää meni taas, ei tullut pestyä tuotakaan. No eiköhän me päästään tää ykkönen läpi perkele. Joo. On siellä pissapoissa nestettä. Voi se tohon tulla. Joo. Oi se sua siinä tilanteessa häiritse. Todennäköisesti. Valon lähtöön täällä oli. Aika kiristyvä sitten heti tuohon näköjään, kun katsoo veneissä autoa. Vasemmalle kiristyy.
Joo, kiitos. Joo, kiitoksia. Joo. Tuli ihan hyvin mun mielestä. Siis silleen nätisti, ei kauhean. Ihan okei. Ja sopivan levusta tietä vielä. Vielä riittääkö ensikin seuraavalle? Joo. Ei se vähän reilu 5 paljon. Sammukset se video?